Sitten lähdetään särkimään näitä tervapölliä. Sehän lähtee tästä. Tervakset pieni tähän. Tämmösiä niistä näkee heti, että niissä on tervaa. Tämmöisiksi aika pieniksi sälöiksi. Lähdetään latomaan näitä puita tuonne pönttöön. Pystyasentoon. Tynnyrin vois panna vielä vähän enemmän kallelleen, saattanut sinne helppo laittaa. Tuonne. Ei kannata muuta laittaa kuin semmosia, jossa tervaa on. Muuten niistä ei tuu kuin riihi. Se sopii 2 varvia. No, otetaanko tervat vai pitkä? Ja kun ne olisi niin tiukalla, ettei ne tipu siitä sitten, kun käännetään se ylös alas. Kun ne jotain pikkukiilää on. Ei sitä taas liiankaan tiukkaa, jos se sitten menee soikeaksi tämä tynnyrin kehys, niin se ei sovi tuonne uraan sitten. Tuosta oikeastaan on heti näin. Ja sitten vain siitä ylös. Ja tuotako Helena on aina vatikas tekemässä? Tulee tänne. Jaa, silloin se ei näin. Siinä. Kyllä ihan tarkkaan tuossa. Se on siinä. Sitten pitää tehdä vain ne tulilaastit ja muurata tämä täältä tämä juuri, ettei sinne pääse valkeat sisään. Ympäriltä on halkeilla tämä, se on niin kuuma. Sitten pannaan tulilaastit tänne saumaan. Kallistaa, että saa tuomaan. Vielä vähän. Tuli laastit siihen sen takia, että sinne ei saa päästä ilma tuonne sisälle. Sitten se pitää olla tulen kestävää, että se ei halakeile tuo laasti. Jos sinne pääsee tulet sisälle, että se saa ilmaa tuon, niin se ottaa valkean sisälle ja sittenhän se lähtee kuin ohjus. Palaa tilalle, koko hyvä satsi. No nyt sitten, kun laastit on nyt vuorokauden kuivanut tässä ja ne on nyt kovat. Nyt siihen pannaan päälle tämä porre. Sinne pannaan sytykkeitä, tuossa on hyviä sytykkeitä. Hyviä sytykkeitä, kun on pienittyneitä tervaksia. Siitä vaan näitä teräpästään tulet. Kello on 8:15. Sunnuntai-aamuna. Aletaan lämmittämään. Saa tasaisesti syödä joka puolelta sitten lähtee. Siitä sitä voi vähän levitellä sitten ympäri sitä. Se lähtee sitten palaamaan tasaisesti.
sieltä rupeaa jo savua pukkaamaan. Ei oo mennyt kuin 5 minuuttia sytyttämisestä. Sieltä tulee ne kylmät savut ensin pois. Sitten menee vielä semmonen puolisen tuntia. Nyt siinä on mennyt vähän yli puoli tuntia ja sieltä rupeaa nyt tippumaan. Sieltä tulee ne tervan kuset nyt ensin. Katos, kyllä se nyt rupeaa jo. Kyllä se rupeaa aika äkkiä. Nyt siinä on jo. Ja siinä on ne tervaakin. Voisi laittaa tuonne lauhduttimenkin toimintaan. Puistanut sakiat savut, sieltä tulee. Nyt pannaan tuosta menemään eteenpäin. Putkeen ja sitä sitten jähytellään. Tuohon pitäisi laittaa nyt vesi juoksemaan. Sieltä rupeaa sitten tulee tärpättiä. Sitä tippuu tuolta. Se jähtyy tuo kuuma savu, niin se muuttuu nesteeksi takaisin. Ja se on sitten sitä mäntytärppiä. Toinen putki laitetaan tuonne, sieltä ei vielä tuu varmasti pitkään aikaan mitään. Mutta tosiaan kunnolla tulee, niin sieltä tulee tärpettiä. Tuo mikä ensin jäähtyy täällä putkessa, se valuu tuolta. Se putki jähytetään, niin se muuttuu nesteeksi ja se valuu takaisin sieltä. Tippuu tuonne putkiin. Tässä on lauhdutin toiminnassa jo. Sinne menee tuosta koko ajan vettä. Siellä menee putki tuolla. Tämä vaahtomuovipatja ja tuon spiraalikierrossaaman putken välissä. Ja siinä putkessa on reikiä ja se valuttaa kylmää vettä sinne putken päälle ja jähyttää sitä kuumaa höyryä, kuumaa savua. Se tulee ja muuttuu nesteeksi. Tämä nyt on jo aika lämmin tämä höyry. Tuoltakin rupeaa jo pukkaamaan sitä höyryä takaisin, kyllä sieltäkin rupeaa kohta tippumaan. No nyt on tasan 3 tuntia siitä kun sytytettiin. Ja tervaa on tullut 2 litraa vajaa tuo ämpäri, että sitä on ehkä semmonen 8 litran pakkilla. Tärpättiä on tullut nämä 3, siinä on 15 litraa. Ja tuo yksi on tuolla sitä tervan kusta, sitäkin on joku 4 litraa. Ja koko ajan tulee vielä lisää. Ja on tuollakin 2 litraa. Katas mitä näköistä se on. Se on oikein kunnon mustaa tervaa. No niin, sitten aletaan purkamaan. On siinä nyt vuorokauden verran jäähtynyt. Siellä on nyt grillihiili ja tynnyrillinen tuolla sisällä. No niin, katsotaan mitä siellä on sisällä. Kyllä sieltä on tervat lähtenyt. Ja ne on ihan pelkkää hiiltä. Säkillinen grillihiili. Se voi vähän hakata pienemmiksi tuosta.